5, 4, 3, 2, 1. Aja. Oikea täys 260. Yli oikea laita vasen täys 100. Yli vasen täys 7. Yli vasen täys miinus 130. Yli oikea hidas 7. Yli oikea laita 1. Vasen hidas. Jatkuu oikea täys. Yli täys 7. Vasen helppo mene sisästä. Jatkuu yli oikea täys 3. Yli oikea K mene sisästä 3. Yli oikea täys 7. Vasen eri sisästä 7. Vasen jouhee pidä 4. Oikea helppo sisästä. Jatkuu vasen täys 110. Oikea eri sisästä 7. Hae vasen helppo mene sisästä. Jatkuu oikea täys 5. Yli oikealta vasen jouhee 2. Oikea K miinus pidä 3. Vasen eri mene sisästä 7. Yli täys keskeltä 150. Oikea jouhee pidä 4. Yli 1. Vasen K sisästä 1. Yli täys 4. Yli vasen jouhee pidä, jatkuu oikea jouhee pitkä 4. Yli vasemmalta oikea täys 160. Suoraks. Yli keskeltä oikea täys miinus 4. Yli vasen jouhee. Jatkuu. Yli täys hyppää 7. Yli vasen K miinus sisältä 110. Yli oikea jouhee pudottaa 160. Yli vasemmalta oikea täys 140. Yli vasen täys sisältä 160. Yli oikea täys miinus pidä 110. Vasen K mene sisästä. Jatkuu yli oikea K 7. Vasen helppo pidä. Jatkuu yli oikea vasen helppo menee. Jatkuu yli oikea jouhee menee 5. Yli täys 210 suoraks. Yli oikea jouhee menee 4. Yli vasen helppo 2 osaa. Jatkuu yli oikea eri heittää. Elikkä eri heittää 3. Pitkä nyppy vasella, että 3. Yli vasemmalta oikea eri pidä. Huomio vasen eri kääntää. 7. Oikea K pidä. Jatkuu vasen jouhee sisältä 4. Vasen K miinus sisältä 110. Yli oikea eri tiukka kääntää. Jatkuu vasen täys 5. Yli täys 160. Vasen helppo mene sisästä. Jatkuu oikea vasen K menee. Yli vasemmalle täys 7. Oikea helppo sisästä. Jatkuu yli täys 4. Yli oikea täys 5. Vasen K ahne. Jatkuu oikea K pitkä 5. Vasen jouhee mene sisästä 100. Suoraks. Vasen jouhee pidä. Jatkuu yli oikea vasen eri pitkä. Jatkuu. Oikea eri mene pidä. 2. Vasen eri 4. Yli oikea täys 100. Yli vasemmalta oikea jouhee mene 160 suoraks. Vasen jouhee mene sisästä. Elikkä vasen jouhee mene sisästä, jatkuu oikea täys 5. Yli oikea jouhee mene sumppu. Jatkuu yli oikea 2. Vasen jouhee menee 7. Yli vasen täys 250. Maali.